yleensä tulee kyllä soitettua mutsille eka. Meillä menee just toisinpäin, että yleensä soitan isälle kun kokkaan, että kohan on niin sairaan hyvä kokki. No, iskelle tulee kyllä soitettua ehkä enemmän, jos tarvii vaikka jotain remonttiapua tai työkaluja lainaan. No, jos äiti ei anna lupaa mennä jollekin yöksi tai joku tuo mennä yöksi, niin se mä kysyn sen faijan. Moikka, iskä. Ootko kotona? Moi, isi. Pala. Saanko mä mennä Oliverille yöksi? Mitäs sinne kuuluu? Soittelin tälleen, kun tulee harvemmin soiteltua, niin mietin, että mitä kuuluu? Iskä, milloin on karkkipäivä? Soitellaan. Moro. Moi. Moikka.